Richardson loisto passi ja tapeilyä pallokoriin. Siinä McEvensille. Sitten Palmi vetää liipasimesta ja vetää kolmosen sisään. Hyvät rytmivaihdokset, mutta hakee itse irtopallon. Laittaa sen sisään ja pääsee vielä vapaaheittoviivalle. Samuel Givens. Pelas nyt 6 peliä Korisliigassa paluunsa jälkeen. Tämä siis kauhealla tuolla korona. Ei osu kolmosessaan ja Luukkonen tökkää pallon omilleen. Givens, loistava passi, mutta Luukkonen ei saa sitä viimeisteltyä. Good catch. Puolustamassa ja saa siitä ensimmäisen virheensä. Tuomaristo vielä vähän neuvottelee tilanteesta. Siinä Emil Luukkonen Lahdesta. Kauhajolle Tetsikaadeksi siirtynyt 20 pelaaja. Epäurheilmaisesti virheeksi sitten pohdinnan jälkeen tuomitaan, eli good catch. Enemmän keittiöpsykologian puolelle, niin onko sitten vähän liikaa näytön haluja, kun sisko ja vanhemmat ovat tuossa eturivissä peliä katsomassa. Tapei kaivaa levypallon, mutta antaa huono passin ja huolimatonta on kyllä ollut BC Nokia pelaaminen. Palmi aidoon estelystä huolimatta pallokoriin. 13-4. Hurja alku Karhubasketilta. Ja toisaalta sitten taas hyökkäyspäädyssä BC Nokia ei ole saanut yhtään mitään noin kentälle pääsyä odottelemaan. Palmi Murphyä vastaan ja pallokoriin. Kandeen siirtää vielä Innamaalle. Innamaan kolmannen ohi. Palmi ja tulos on sitä tuttua. Richardson vaihdettu Palmin puolustajaksi. Palmi tulee screenin takaa ja lataa kolmosen sisään. Topias Palmi Givens. Löytää väylä korille ja nostaa pallokuppiin. 24-10. Toisessa päässä jo mennään. Murphy 2 pistettä. Pallo Innamaalle puolustajana Ross. Kulmassa Kandeen vähän haparoi tuon heikon syötön kanssa. Ottaa tyhjät pois ja laittaa pallokuppiin. Oliver Kandeen. Givens, Kostanen Murphy. Palmi. Päätyraja pitkin, pallo sisään ja vapaa heitto vielä päälle. Richardson kyselee askeleiden perään, niitä ei. Tuomaristo vihellä. Topias Palmi siis 37. No ei saa tästä viimeistä hyökkäystä, sieltä jää sekunteja vielä. Kyllä BC Nokiallakin käytettäväksi. Luukkonen alta ohi. Givens levypallossa ja pallokoriin. Sami Givens ja vielä lähtee viimeinen roiskaisu. Ja Hakamaa Luukkoselle. Palmi tehnyt 17 pistettä, nyt 20. Topias Palmi naulaa kolmosen pohjaan. Givens antaa ulos Hopkinsille. Ja Hopkins! Kauhealla ei ole kyllä pystytty hyödyntämään täysin mittaisen malliin. Nyt sitten kotikaupungissa on Hopkins. Saa pallon Kandenilta. Sitten Palmi. Ja jälleen Topias Palmi iskee kaaren takaa. Ja Greg Gibson ottaa aika lisää, kun Ross palauttaa pallon Richardsonille. Sitten Tape alta. Luukkonen tulee puolustamaan, mutta ei onnistu Tapeen. Givens ottaa pallon Hopkinsille. Hopkins ei arastele ja upottaa kolmosensa ja tuuletukset sen mukaiset, kun mies osunut kovalla tarkkuudella kotikaupungissaan kasvattajaseuraansa vastaan. Good catch! Kauhajoki siis 8 miehellä tänään liikenteessä sarja 2 vastaan, mutta on pelannut loistavan ensimmäisen puolijan, kuten ne lukemat kertovat. Ja ne lukemat, johtolukemat kasvavat. Kandeen
Hänelle pallo pelataan, mutta pelataan hänen naamaansa ja vielä pääsee BC Nokia hyökkäykseen. Rosse alta ja sisään. 11 pistettä on. Uusia pelaajia kauhean ole on kenties jo ensi viikolla tulossa. Horace Spencer ja Courtney Fortson ovat saaneet lähtöpassit. Vincent Sanford puolestaan on loukkaantuneena ja sen takia hän oli kiinnostunut ainoa amerikkalaisen pelaajan joukkueessa. Hakamaa ajaa korille ja Tapeen ohi. Kolmonen ohi. Ja Innamaa ottaa irtopallon. Innamaa ohi Mattilasta. Loppuun asti Eero Innamaa. Siitä tulee se ensimmäinen. Palmi, puolustanne pienempi Rossi. Palmi lähtee viemään Rossia kohti korjaa ja vie pallon myös kuppiin. Kandeen Givensin kautta takaisin Hakamaalle. 8 sekuntia hyökkäys alkaa jäljellä Givens. Ja Givens pistää kolmosen pussiin. Samuel Givens, melkoinen kasa. Muutama sekunti hyökkäys alkaa jäljellä. Kandeen harauttaa Mattilan ilmaan. Kolmonen ohi ja Palmi, levypallo ja pallo koriin. Kopias Palmi. Siellä summeri soidessa vähän nyt nokialaiset nukahtavat ja Palmi. Hopkins käy kaaren takana, siirtää Hakamaa, lähellä on jalkaviivalla. Pallo koriin, Joona Hakamaa, kakkonen. Hän ostaa yhden kotimatsin Lahtea vastaan. Mutta tänään vajamiehisenä todella piirteä esitys. Kärkinimenä ehdottomasti Topias Palmi, kun Richardson käy noutamassa pallon ja viemässä se koriin. Yhdysvalloista reissanneet. Kuulemma myöskin ruudun välityksellä pelejä ovat katsoneet pitkin kautta, kun nyt tekee komea korin komeasta syötöstä Oliver Kandeen. 19-vuotias voimaalais kasvatti Richardsonille virhe ja Kandeen vapaa heittoviivalle. Ikkelä. Karhun oma kasvatti tullut sisään. Pallo päätyy Hakamalla. Hakama komea passi ja komea viimeistely siinä. Kauhajoen omat kasvatit. Givens helottaa kulmaan. Siellä on Hakamaa, tulee ohi Tapeesta. Ja Hakamaa. 2 pistettä. Givens tänään 12 pistettä. 9 levypalloa, 7 korin johtanutta syöttöä. Palmi astuu viivan taakse ja vetää kolmosen sukkana sisään. Richardson Rossille. Rosse vielä ulos Mattilalle vastapalloon ja Mattila kolmannen säkkiin. Richardson 10 sekuntia hyökkäys aikaa jäljellä. Richardson, Gatch suoraan syötöstä ja Gatch kolmannen sisään. Ero 3 pisteeseen. 78-81 on tilanne. Ja levypallo vaikka mittaa 210 senttiä. Ero 3 pistettä, 2,5 minuuttia jäljellä. Kandeen. Hyvästä nyt pistää ja hyvä on heittokin. 84-78. Innamaa ja hienosti pelataan ja hienosti viimeistelee myöskin Rossista huolimatta. Sean Hopkins. Nokialais kasvatti. Komea peli, komea syöttö ja väkevä viimeistely Sean Hopkinsilta. Kolmen pisteen päähän BC Nokia tässä pääsi, mutta nyt Gordon Richardson. Hopkins väkisin korille ja väkisin pallo sisään. Sean Hopkins. Alkukausi tässä on nähty, eli todellakaan itsestäänselviä eivät voittajat ole olleet. Ja kovia vierasvoittoja on monessa ottelussa pystytty repimään. Sellaisia repii tänään Samuel Givens ja Karhu Basket, joka voittaa tämän ottelun 91-84. 8 miehellä, 1 jenkkipelaajalla Karhu Basket tuli vieraaksi sarja kakkosta vastaan ja veti luulot pois heti ensimmäisellä neljänneksellä, eikä päästä missään vaiheessa kotijoukkuetta edes tasoihin. 3 pisteessä BC Nokia kävi parhaimmillaan tuossa ottelun päätös neljänneksellä, mutta sen jälkeen sieltä Sean Hopkins tarjoili muutaman napakan vastaiskun ja sen jälkeen BC Nokia ei enää toipunut sen lähemmäksi.